Europein tallipäällikkö Petri Myllärinen päätti useiden menestyksekkäiden vaiheiden jälkeen jättää oman teknisen uransa Keski-Euroopan formulasarjoissa taustalle ja luoda mahdollisuuksia tulevaisuuden ratakuljettajille sekä Suomessa että Euroopassa. Tutustuttuaan lähemmin Belgian ratasarjan ja Renaultin tehtaan suunnitelmiin tehdä Belgian mestaruussarjasta ja Formula Renault 1600-luokasta uusi ponnahduslauta nuorille kuljettajille kohti suurempia tavoitteita, hän päätti keskittää voimavaransa tähän sarjaan sekä Formula Renault-luokkiin. Kaudella 2004 MRD Motorsport ajatti aluksi Belgian Formula Renault 1600-sarjassa vakioautosarjoista kokemuksensa hankkinutta Marco Kerästä. Sekä Keränen että MRD Motorsport oppivat kauden mittaan 1600-taisen Formula Renaultin salat, ja ensimmäinen kausi Belgian sarjassa huipeutui kauden loppuun, kun Marco Keränen saavutti kauden toiseksi viimeisessä osakilpailussa Spaan vaativalla radalla paalupaikan ja kauden viimeisessä kilpailussa Zolderin radalla nousi jo palkinto pallille. Kauden puolivälissä tallin toiseksi kuljettajaksi liittyi juuri 14 vuotta täyttänyt Joonas Mannerjärvi, jonka kanssa MRD Motorsport osallistui vielä kilpailukauden huipennukseksi Italian Winter Trophy-sarjaan. Siellä myös lähinnä karting-radoilta kokemuksensa hankkinut Joonas Mannerjärvikin löysi oikeilla formuloilla ajamisen niksit ja ajoi uransa ensimmäisen paalupaikan sekä otti MRD Motorsport Europeille erittäin makealta maistuneen ensimmäisen voiton. Kauden 2004 hyvän tuloskehityksen siivittämänä oli luonnollista jatkaa samassa luokassa samoilla kuljettajilla myös kilpakaudella 2005, ja kumpikin kuljettaja ajoi täyden sarjan Belgian mestaruussarjassa. Tämän lisäksi MRD Motorsport kiersi kaikki Italian mestaruussarjan kilpailut yhdessä Joonas Mannerjärven kanssa. Kaudella 2005 toimintaa kehitettiin edelleen eteenpäin ja champagnen makea tuoksu tuli tutuksi MRD Motorsportin molemmille kuljettajille, kun Keränen ajoi Belgian sarjassa peräti 5 palkintopallille sijoittuen sarjan kokonaispisteissä sarjan kakkoseksi, ja Mannerjärvi pääsi suikuttelemaan kuohujuomaa Belgian ja Italian sarjoissa yhteensä 7 kertaa. Oli koittanut aika siirtyä seuraavaan vaiheeseen. Kaudella 2006 MRD Motorsport Europe käynnisti ensimmäisen Formula Renault 2000-projektinsa ja saman tien suoraan luokan ylimmällä tasolla World Series-sarjan yhteydessä ajettavassa Eurocupissa. Kuljettajan paikan lunasti itselleen itse oikeutetusti nuori lupaus Joonas Mannerjärvi. MRD Motorsport jatkaa kuitenkin edelleen myös Belgian 1600-sarjassa, jossa kuljettajan paikalla on tänä vuonna nähty latvialainen tyttökuski Karliin Stala. Stalalle kausi on vielä ollut totuttelua formuloihin, mutta MRDn kokemuksen ansiosta myös Stala on pystynyt hetkittäin todella lupaavaan vauhtiin. Myös ensimmäinen Eurocup-kausi on pääosin mennyt sekä MRDn että Mannerjärven osalta vielä uuteen luokkaan totuttelussa, ja läpimurto tässä luokassa on suunnitelmissa ajoitettu ensi kaudelle. Kilpailutoiminnan ohessa ei kuitenkaan ole unohdettu alkuperäistä ajatusta uusien kykyjen etsimisestä ja kouluttamisesta. Tänäkin kesänä MRDn autoissa on nähty useita lupaavia eri kansallisuutta edustavia nuoria hankkimassa ensituntumaa formula-autoihin niin suomalaisilla kuin eurooppalaisilla radoilla. Ajokoulutusta niin tallin omille kuljettajille kuin uusille kyvyille on ollut antamassa muun muassa brittiläinen Greg Dolby, joka Astromecan väreissä ja MRD Motorsportin teknisellä tuella ajoi tämän vuoden Belgian Formula Renault 1600-luokan mestaruuteen.